Puolisoni pahoinpiteli minua henkisesti ja fyysisesti, ja viimeinen pisara oli tappouhkaus. Vaikka lapseni eivät kokeneet väkivaltaa, se vaikutti myös heihin. Avioeron jälkeen elin tukien varassa. Rahaa ruokaan jäi 100 euroa kuukaudessa. Silloin menin diakoniatyöntekijän luo. Hän antoi minulle maksukortteja, joilla sain ostaa ruokaa. Entinen puolisoni ei hyväksynyt hengellisyyttäni, mutta eron jälkeen aloin tehdä vapaaehtoistyötä seurakunnassa. Aloitin osallistumalla kirkkokahvituksiin ja olen auttamassa myös diakonian ruokailussa. Vapaaehtoistyö ja kuntouttava työtoiminta antavat yhteenkuuluvuuden tunnetta muiden ihmisten kanssa. Olen tyytyväinen. Tänään asiani ovat hyvin. Vanhempieni kuolema muutti elämäni täysin. Olin hoitanut heitä kotona vuosia, enkä ollut käynyt juuri missään. Yhtäkkiä olin yksin, keskellä surua. Vanhempani siunannut pappi ohjasi minut diakoniatyöntekijän luo. Siellä sain puhua rauhassa. Diakoniatyöntekijä osasi kysyä juuri oikeita kysymyksiä. Minua kuunneltiin. Sain helpotusta pahaan oloon ja tukea käytännön asioiden hoitamiseen. Hän ymmärsi minua. Diakoniatyöntekijä rohkaisi minut mukaan seurakunnan kohtaamispaikkaan. Aluksi sinne oli vaikea mennä, mutta nyt olen saanut sieltä juttukavereita. Ihmiset siellä ovat mukavia. Minut hyväksytään sellaisena kuin olen. Minulle diakonia toi toivoa ja auttoi jaksamaan. Saan seurakunnan diakoniatyöntekijältä ruokakassin joka toinen viikko. Kassin sisältö vaihtelee, mutta usein siinä on maitotuotteita, hedelmiä ja pakastettuja mikroaterioita. Maanantaisin käyn seurakunnan tarjoamalla aamupuurolla. Olen työkyvyttömyyseläkkeellä, minulla on ollut terveyshuolia ja toimeentulotuki ei ole aina riittänyt terveydenhuollon laskuihin. Seurakunnan ruoka-apu on auttanut talousvaikeuksien keskellä eteenpäin. Asun yksin ja minulla on aika pienet ympyrät. Diakonian työntekijä kutsui minut seurakunnan kohtaamispaikkaan. Olen hiljainen enkä puhu paljon, mutta siellä saa istua, vaikka ei puhuisikaan mitään. Sinne minua odotetaan. Menetin näköni teini-iässä. Sairaus heikensi näköä pikkuhiljaa. Näkövammaisuus ei ole kuitenkaan koskaan sitonut minua kotiin. Olen ollut mukana seurakunnan diakonityön järjestämissä ryhmissä ja leireillä. Nuorempana ja terveenä osallistuin kaikkeen mahdolliseen ja rohkaisin siihen muitakin. Viime vuosina minulle on tullut sairauksia, kun rahani loppuivat lääkekulujen ja kohonneiden elinkustannusten vuoksi. Olin jälleen yhteydessä diakoniatyöntekijään. Häneltä sain ruoka-apua. Diakoniatyöntekijä on käynyt myös kotonani juttelemassa kanssani maailmanmenosta ja kaikesta mahdollisesta. Kirkon diakoniatyö on antanut minulle osallisuuden tunteen ja tuonut elämääni iloa. Pahin pelkoni oli, että lapseni jäisivät jostain paitsi. Muutama vuosi sitten olin kuolla työtapaturmassa. Toivuin, kouluttauduin uudelleen ja perustin yrityksen. Pandemia kuitenkin vesitti suunnitelmat, velkaannuin ja jouduin työttömäksi. Olemme saaneet puolisoni kanssa 3 lasta 5 vuodessa. Lapsilla oli terveysongelmia ja kasvatus on ollut haastavaa vastoinkäymisten keskellä. Seurakunnan ja kaupungin yhteisessä isälapsiparkissa sain jutella vaikeuksista työntekijöiden ja muiden isien kanssa. Diakoniatyöntekijä myönsi tukea lastemme harrastuksiin ja ruokaan. Keskustelut hänen kanssaan ovat keventäneet henkistä taakkaani. Tuntuu, että asiat alkavat järjestyä.